Hei taas kaikille! Hei vaan! Ja kuten kuvasta näkyy, niin on tulossa taas se vuoden tärkein juhla monien mielestä. Mekin päätettiin tulla sitä vähän ennenaikaisesti juhlimaan tänne Vuosaaren reunamille ja paistamaan vuoden 2023 viimeiset grillimakkarat. Mitäs Marita tykkää tuota noin, maistuisiko vielä grillimakkarat? Joo, nyt on hyvä keli. Saamulla paistui aurinko oikein täydeltä tuota noin terältä, mutta nyt se on mennyt vähän pilveen, mutta eiköhän me tässä pärjätä. Joo, vuosi 2023 alkaa pikkuhiljaa siirtymään menneisyyteen. Tässä on vielä joulu taputeltava ja sen jälkeen on kovat uuden vuoden bileet. Vielä en osaa sanoa, missä ne pidetään, mutta kyllä ne jossakin pidetään. Meillä ne ei tosin ole enää kovin kovia, mutta ihan kiva katsella, jos muut osaa juhlia. Me otetaan rauhallisesti. Vuosi 2023 on mennyt oikein kivasti. On tehty kunnon reissu tuonne pohjoisempaan Lappiin, Lemmenjoelle. Katseltu monia muita mukavia paikkoja. Tämä vuosi on keskitytty, niin kuin olette varmaan huomanneet, niin ihan Suomessa matkustamisena. Ei olla ulkomailla juurikaan piipahdettu. Ensi vuonna on sitten uudet suunnitelmat. Videoitakin on tullut 8 kappaletta per kuukausi ja uusia mukavia kanavani tilaajia eli katsojiakin on tullut reilusti 1 000. Kiitos kaikille siitä. Ensi vuonna jatketaan. Yritetään tehdä taas hyviä videoita. Mutta nyt me ruvetaan tuota noin grillaa makkaraa ja vietetään tässä muutama hetki. Juodaan kuppi kahvia ja syödään keksit. Sinne on jo grillin taakse laitettu muutama joulukoriste, eli Marita löysi tommosen tonttuukon ja se pieni joulukuusi. Ja siellä näkyy palavan 2 kappaletta kynttelejä. Ja pitihän sitä mukaan saada muutama joulukynttiläkin. Että hiukka tuulee, mutta sain justiin tässä semmoisen hetken, että ei hirveästi tuule, niin saadaan vähän näytettyä, että minkälaiset on meidän joulukynttilät. Hyvin sopii tämmöiseen karskiin luontoon. Siinä on meidän jouluakka ja hänen vieressään on sitten joulukuusi. Ja tuohon me ruvetaan laittaa hetken päästä niin hiiligrilliä päälle. Ja ensimmäiseksi laitetaan tuota noin tämmöistä sytytyskeeliä tuonne alapesään. Sitten otetaan sytytin ja sytytetään se geeli. Siinähän se syttyikin komeasti, niin kuin huomaatte. Laitetaan täältä hiukan flektiä päälle. Ja sitten laitetaan hiilirasia tähän näin. Ja se on siinä. Seuraavaksi laitetaan tästä vielä tämä grilliritilä tuo. Se on niin, että se on 2 minuuttia ja meillä on siinä grilli valmiina. Nyt ruvetaan leikkaamaan makkaroita. Kyllä muuten tuoksuu hiili hyvälle. Siinä meillä nyt kypsyn 4 kappaletta grillimakkaroita. Nyt vaan odotellaan, että saadaan kohta makkarat kääntää. Meillä on siinä niin kuin näkyy tuossa muutama vahti kuusen juurella. Hänen nimensä on Irma. Annoin nimen hänelle juuri 10 sekuntia sitten. Hän on Marita. Katsotaan sitten vähän miltä meidän makkarat maistuu. Eihän vielä pitkä aika. Se on tää talvi sellaista aikaa, että tää ei nopeasti valmistu. Nyt saattaa olla makkaratko siinä vaiheessa, että voidaan katsoa, että voisiko ne kääntää. Marita voi katsoa siitä. Joo, ne on hyvässä mallissa. Nyt käännetään makkaroita ja antaa lämmetä vähän toiseltakin puolelta. Joo, nää on hyvässä mallissa. Vielä semmonen 2 minuuttia, niin voidaan maistella. Siinä on niin hyvää tummaa makkaraa, että oksat pois. Me ruvetaan nyt nauttimaan niitä ja katsellaan samalla jäätynyttä merenrantaa. Nyt me ruvetaan sitten syömään makkaraa. Joulukuun 17. päivä vuonna 2023 syödään varmasti tämän vuoden viimeiset grillimakkarat. Tai en ole ihan varma, kun mennään tyttären tykö, niin heillä on siellä uusi semmoinen kota, niin voi olla, että sielläkin vielä maistellaan, mutta näin tuota on ihan puhtaassa ulkoilmassa, niin kyllä tämä on viimeinen kerta.
Mulla on tässä sitä ruukin sinappia. Ajattelin ottaa sen mukaan sen takia, että katsotaan miltä se maistuisi makkaran kanssa. Ja kyllä täytyy sanoa, että kyllähän siinä pieni häivähdys sinappia on. Mä nyt varmaan tykkään, että on niin mieto. Joo. Tämä on todella mieto sinappi. Niin hyvää tämä makkara, että tähän voisi syödä enempikin, mutta ei meillä ole kuin 2 per lärvi. No niin surkeeta sinappi. Joo, nyt tuli tosiaan painava mielipide sinapista. Surkea sinappi, sanoi vaimo. No, monet tykkää varmaan tästä. Ja kyllä minäkin tätä syön ennemmin kuin selkään otan. Siellä vielä odottaa minua yksi makkara. Joo, siinä pieni kamerakierros paikasta, jossa istumme juuri. Ei onneksi mitenkään kylmä. Täällä on kai, oliko se 2 astetta? Joo. 2 astetta plussaa. Ja kyllä se huomasi tuossa ajellessa, että oli aika liukkaat tiet kitkarenkaille, mutta hyvin pärjäsin. Ei täällä nastoilla tee mitään täällä Etelä-Suomessa. Jos osaa ajaa. Tietysti jos ei osaa ajaa, niin sitten tarvitsee olla nastat. En mä ota. Mulla oli tuossa pari päivää, tämä on oikeastaan ollut pitemmän aikaa semmoinen kuiva yskä ja nyt tuli mulle uudestaan flunssa, mutta se tuli tuossa ehkä noin vajaa viikko sitten ja nyt se on jo hiukan paranemassa, eli enää ei köhitä eikä räitytä niin paljon, mutta nyt se on sitten tullut maritaan takaisin. Mm. Mulla ei ole vielä kova yskä, pelkästään nuha. Sitten ei ole kuin pieni paperin pala enää jäljellä. Hyvät makkarat on syöt, hyvässä seurassa ja hyvissä maisemissa. Nyt me juodaan seuraavaksi kupposet kahvia ja ruvetaan sitten lähtemään takaisin autolle ja kohti kotia. Meillä on reilusti kahvia mukana. Riittää vaikka 5 kuppiin. Voidaan istua tässä ihan auringon laskuun saakka. Ja toisaalta voi todeta, että tuolla kameran takana niin aurinko on juuri menemässä metsän reunan taakse. Ja kello on, mitäs se nyt on kello? 2. Kello on 14. Joo. No okei, tuossa on korkeita puita. Pilvin peitossa. Joo. Joo, se aamupäivällä tuo aurinko paistoi ihan mukavasti, mutta nyt se on mennyt vähän pilveen. Taas hiukan tuuleen saa näkee, miten tarttuu tuohon mikrofoniin. Kun unohdin taas nuo DJ-mikrofonit, jotka sain pojaltani, niin kotia. Meidän pieni ulkoretki alkaa nyt sitten pikkuhiljaa olemaan tässä. Juodaan vielä nämä kupin pohjalla olevat kahvit ja nautitaan tuosta auringonlaskusta tuonne puiden taakse. Ajattelin vielä, että täytyy kuvata tuo auringonlasku, että kaikki sen näkee. Eli tuolla se näkyy, että pikkuhiljaa puiden alle ollaan menossa. Kyllähän siinä vielä varmaan tunti menee ennen kuin se menee taivaanrannan taakse. Joo, tää on erittäin kiva, rauhallinen paikka tää Vuosaaren Ruusuniemi, jossa nyt juuri olemme. Täällä on kiva kävellä, täällä on paljon koiraa ulkoiluttajia, tosin tällä kertaa ei käynyt yhtään. Äsken kävin katsomassa, että mikä ihme taulu täällä on, niin tällainen taulu kuin suojeltu luontotyyppi. Siinä on kai sit semmoista risukkoa ja puustoa ja aluskasvillisuutta, että se on päätetty suojella. Mikä on minun mielestä ihan oikein. Tuollahan se loistaa Vuosaaren satama ja sataman nosturit. Tässä on tämä aika laaja pienvenesatama, eli menee tuonne saakka laitureita. Ja sitten myöskin tällä puolella on paljon laitureita. Ja täällä on useampi venekerho, pitää venepaikkojaan. Nyt kun meillä ei ole enää venettä, niin haikeena joskus näitä paikkoja katselee. Meillähän oli vene tuossa ihan noiden nostureiden alla, A-laiturissa. Siitä me lähdettiin aina liikkeelle. Ekivaaran Jarkka tällä kertaa lopettelee tähän ja taitaa olla myöskin tämän vuoden 2023, niin sitten ainakin toiseksi viimeisin video. Täytyy yrittää tuonne maanantaille vielä keksiä jotakin, tai ei tarvitse keksiä, vaan kuvataan meidän hyvää jouluruokaa, mitä syödään. Sitten tulee kaikille muille nälkä. Me toivotetaan kaikille oikein hyvää joulua ja rauhallista joulua ja hienoa joulua ja kinkkurikasta joulua ja sitten myöskin hirveän riemukasta uutta vuotta. Ei muuta kuin hyvää joulua.
Hyvää joulua ja rauhallista joulua kaikille. Ja uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. Mm. Moi moi. Moi moi. Tsemmottia. Mut mä rupeen putsaan ton grillin. Sitten pakataan kaikki tavarat kassiin ja lähdetään kotiin. Leiri on kasattu. Kahvit on juotu. Olo on ihan loistava. Mites sinulla? Joo. Joo. Hyvä olo. No niin, me lähdetään kohti autoa. Otetaan tästä vaan nämä tavarat mukaan. Ei mitään jää. Kukaan tuskin huomaa, että me olemme käyneet täällä. Meidän suunnistajamme lähti tuohon suuntaan. Hän menee noita niin sanottuja paluujälkiä.